Ja nyt häkkiin sitten toiseen otteluunsa tänään Brian Aspegren Hard Knocks Training Centeriltä punaisissa hanskoissa ja sukissa ja vastaansa Hipkon Joni Ukkola, jolla yksi ottelu vasta toistaiseksi rekordissa. Brianillehan tämä on nyt neljäs ottelu ja sitten. Toinen tänään ja nyt yhteensä tähän mennessä 3 voittoa. Ukkolalla 1 tappio. Ja sitten mennään. Ukkola pyrkii alasvientiin välittömästi, yhden jalan alasvientiin. Aspegren blokkaa tämän ja nyt saadaan nähdä sitten, että ottaako Aspegren vahvan nyrkkeilyosaamisensa käyttöön tässä ottelussa. Kyllä, sieltä lähdetään heti. Pystyssä ottaa. Ja Aspegren ei halua mennä mattoon, vaan mieluummin pitää ottelun pystyssä. Naputtelee sieltä sitten. Ukkola hakee vimmatusti yhden jalan alasvientiä. Ja Aspegren kääntää ihan hyvin itsensä siihen päälle ja nyt hakee sitten selästä kontrollia ja rankoo kyllä sieltä päältä painavin vasaralyönnein Ukkolan korvan sieltuville. Ja näin Aspegren siirtyy siitä sitten sivukontrolliin. Ja saako sieltä kaivettua itsensä selkään? Yksi huukki on sisällä. Seatbeltti hakusessa sinne näin. Ja jatkaa painavia osumiaan siitä päältä. Ja piakkoin tämä ottelu kyllä päättyy. Ja nyt kävi niin, että ilmeisesti lyönnit osuivat niskan puolelle. Ja erotuomari keskeyttää ottelun hetkeksi. Ja lääkäri pyydetään kehään. Aspegrenia varoitettiin mielestäni aikaisemmin tuossa ottelun alkupuolella, että joku isku taisi tulla sinne niskan puolelle ja nyt sitten erotuomari Aaltonen katsoi, että edelleen meni niskan puolelle. Näin ollen sitten ottelu keskeytetään hetkellisesti. Katsotaan. Ja ottelu päättyy. Ja varmasti kun tilanne tästä selkiytyy, niin tulemme sitten saamaan syyn ottelun keskeyttämiseen. Ja tietysti kuten olettaa saattaa, niin Brian Aspegren ei ole kovinkaan tyytyväinen. Niin ja tämä ei tietenkään ole, yksikään ottelija ei halua tietenkään, että ottelu päättyy niin kuin tällä tavalla. Että joo, ei tämä varmasti kummankaan ottelijan kannalta ole mieluisa päätös ottelussa. Ei, on ei missään tapauksessa. Mutta lääkintähenkilökunta katsoo, että siellä on nyt Hipkon mies Joni Ukkola sitten semmoisessa kunnossa. Kyllä, ja tämmöisessä tapauksessa kun tulee kielletty lyönti tai potku, ja jos vastustaja tai se henkilö, kuka tästä on kärsinyt, indikoi, että hän ei pysty jatkamaan ottelua, niin silloin ei ole mitään muuta vaihtoehtoa kuin keskeyttää ottelua. Se on, joo, kyllä tässä on niin kuin ehdottomasti ottelijoiden turvallisuus ennen kaikkea. Että se on niin kuin ainoa oikea tie, mitä pitää korostaa. Mutta katsotaan, kun saadaan tuo virallinen päätös, että mikä on ottelun lopputulema. Ja yleisöstä tietysti aplodit sitten Hipkon miehelle Joni Ukkolalle, kun hän nousee ylös. Ottelu päättyy ensimmäisessä erässä diskaukseen. Ja diskauksen syy on lyönti kielletylle alueelle pään taakse. Eli Ukkola voittaa diskauksella.
varmasti tapa, millä Ukkola ei olisi itse halunnut millään missään tapauksessa voittaa ensimmäistä ottelua, mutta myöskin Aspegrenille varmasti todella iso pettymys, koska hän kyllä hallitsi ottelua aivan selvästi, siis täysin ylivoimainen oli pystyssä. Et se on sen takia todella harmillista, että sitten tulee tämmönen, mutta toisaalta säännöt on säännöt ja niiden mukaan totta kai mentävä, ja ottelijoiden turvallisuus on kaiken A ja O. Se edellä on mentävä, ehdottomasti.